Moi. Moi. Joo. Siis me tultiin nyt tekemään tämmönen aloitusvideo blogiin, koska me ei jakseta ruveta kirjoittaa. Koska me ollaan tapeltu tänään noiden juttujen kanssa niin monta kertaa, niin ei jaksa. Mutta tässä videossa me ajateltiin, että me kerrotaan itsestämme niinku jotakin. Ja sitten meillä on tässä 10 asioita, me kerrotaan teille. Ja tälleen. Joo. Niin. Joo, me myös aloitetaan nyt. Joo. Eli keitä ootte? Tää on nimenne. Niin. Mä oon Janina. Mä oon Lotta. Ikä. Tai iät. Me ollaan 12 tällä hetkellä. Mut mä täytän maaliskuun 1. päivä 13. Me ei täytä vasta elokuussa. Missä kaupungissa asutte? Tampereella? Jep. Lempivärit? No, mä tykkään mustasta ja punaisesta ja pinkki ja harmaa ja valkoinen ja aika moni tämmönen. Lila ja sininen. Lemmikit? Meillä on 1 koira. Ja niin. Meilläkin on koira. Idolinen Ikke. Siik. Perheenjäsenet. Mun perheeseen kuuluu siis niin, mulla on 1 isoveli ja 1 isosisko, mutta ne on muuttanut pois kotoa. Sitten 2 pikkusiskoa, äiti ja iskä. Mulla on isoveli, äiti ja isko. Lempiohjelma. Salkkari. Salkkari. Lempivuoden aika kesä. Kesä. Ja paras kaveri Inka. Karo. Joo. Niin ja sitten ne blogit. Joo, no siis mulla on oma blogi ja sitten vielä yhteinen. Ja niin, no se mun oma blogin nimi on janskujj.blogspot.com. Eli se mun oman blogin nimi on heppaa.blogspot.com. Ja sitten se meidän yhteinen blogi on www.keep-calm-and-everything.blogspot.com. Mutta niin, tässä nyt ei tullut kovin pitkää, koska tää oli tämmönen eka video, jossa kyllä esiteltiin itsemme tälleen. Jos teitä rupes kiinnostaa, niin tilatkaa ja menkää liittyen blogiin lukijoiksi. Joo. Mutta en varmaan mitään muuta. Joten moikka!